Tervetuloa tutustumaan Katapult-digikirjaan. Tässä videossa esitellään, miten digikirja toimii. Katapult-digikirjan löydät kampuksen kirjastonäkymästä. Ryhmän luominen onnistuu 3 pisteen alta. Ryhmä kannattaa nimetä mahdollisimman selkeästi. Esimerkiksi Katapult 2, 8B, syksy 2021. Oppilaat voivat itse liittyä ryhmään käyttämällä aloitussivulla olevaa ryhmän avainta. Avaimen voi halutessaan vaihtaa. Katapult-digikirjaan pääsee suoraan aloitussivulta tai sisällysluettelopainikkeen kautta. Sisällysluettelossa näkyy osion koko rakenne ja se toistuu samanlaisena kaikissa osioissa. Siirrytään tarkastelemaan osiota 2. Tekstikirjasta löytyy tekstit ja niiden äänitteet sekä sanastot ja suulliset tehtävät. Tekstiin liittyvän sanaston tai muun lisämateriaalin saa auki tekstin rinnalle. Molempia sisältöjä voi scrollata. Tarkastellaan seuraavaksi harjoituskirjan tehtäviä. Tehtävät on merkitty ikoneilla. Tehtäväkortista näkyy myös, onko se itse korjautuva vai avoin. Opettaja voi muuttaa tehtävien järjestystä raahaamalla. Opettaja voi myös lisätä omaa sisältöä. Opettajan on mahdollista piilottaa sisältöä oppilailta. Katsotaan seuraavaksi tehtävää. Oppilas palauttaa tehtävän opettajalle painamalla Valmis-painiketta. Oppilas voi aloittaa tehtävän teon alusta ja halutessaan muokata tehtävää. Oppilas voi tarkistaa itse korjautuvat tehtävät ja saa tiedon oikein menneistä kohdista. Väärin vastauksiin ei anneta oikeaa ratkaisua. Opettaja voi käydä läpi oikeat ratkaisut oppilaiden kanssa näytä vastaukset painikkeen avulla, joko yksitellen tai kaikki yhdellä kertaa. Katapult-digikirjassa on myös adaptiivisia tehtäviä. Oppilas aloittaa tehtäväsarjan oletusarvoisesti keskitasolta ja etenee osaamistasonsa mukaisesti joko ylemmälle tai alemmalle tasolle. Oppilas saa lopuksi koosteen suorituksestaan. Oikeassa yläkulmassa on Muokkaa rakennetta -painike, jonka avulla opettaja voi luoda uuden osion tai nimetä uudestaan, poistaa, piilottaa ja siirtää kirjassa olevia osioita. Tehtävän annot -painikkeen kautta voi osoittaa oppilaille tehtäviä. Tehtävät annetaan luomalla uusi tehtävän anto. Tehtävät valitaan plusmerkkiä klikkaamalla, jolloin ne listautuvat allekkain. Opettaja voi antaa oppilaille ohjeita ja tehtäville määräajan. Valikosta voi lisäksi määrittää, antaako tehtävät koko ryhmälle vai yksittäisille oppilaille. Oppilaiden suoritukset tallentuvat ohjaamoon, johon pääsee ohjaamo-ikonin kautta. Opettaja voi määrittää tavoitetason liuuttamalla tavoitetasopalkkia. Vihreällä merkityt tehtävät ovat yli tavoitetason ja punaiset alle sen. Tekemättömät tehtävät näkyvät harmaan raidallisina ja avoimet harmaina. Sininen pallo kertoo, että opettaja on antanut tehtävästä palautetta. Opettaja voi tarkastella joko koko ryhmän tai yksittäisen oppilaan suorituksia. Yksittäistä tehtävää voi tarkastella suoraan ohjaamosta. Kirjoitelmien tekstiä voi korostaa ja kommentoida kätevästi.